Hei, Hei. kuuletko minua hyvin? Joo, minä kuulen. Okei, hyvä. En tiedä, jos internetini on hyvä tänään. Ei ole hyvä sää täällä. Okei, mutta tällä hetkellä kuulostaa hyvältä. Okei. No niin. Voisitko siis kertoa minulle vähän enemmän itsestäsi? Voisitko toistaa? Voisitko sinä kertoa minulle enemmän itsestäsi? Enemmän itsestäsi. En ymmärrä. Mikä sana tuottaa vaikeuksia? Okei. Nyt kirjoita. Joo, kiitos. Voin ymmärrä, mutta joskus en ymmärrä, kun puhun. Okei. Joo, ymmärrän nyt. Joo. Nimeni on Ocean. Olen kotoisin Kanadasta, mutta nyt asun USAssa. Äidinkielini on englanti, mutta puhun ranskaa myös. Opiskelen suomea vain 1 vuosi. Okei, eli sinä olet opiskellut suomea noin vuoden. Joo. Okei. Miksi sinä opiskelit suomea? Mulla ei ole hyvä vastaus, mutta yritän selittää. Aloitan opiskella suomea, kun tavattiin yksi nuori suomalainen mies. En tiedä, miten sanotaan at that time. Silloin. Okei, joo, ymmärrän. Silloin opiskelen liettualainen kieli, mutta en voi oppia hyvin, mutta kun hän antaa minulle suomen musiikki ja opin jotkut suomen sana. En tiedä, jos muistan, miten sanoa. Anyway, jäin koukkuun. I was hooked. Okei. Ja siis joka tapauksessa minä niin kuin jäin koukkuun. Joo. Okei. Mutta mikä bändi se oli? Mikä musiikkia se oli? Se oli Johanna Kurkela. Johanna Kurkela. Okei, tiedän. Ja nyt kuuntelen usein suomen musiikkia. Kuuntelen suomalaista musiikkia. Joo. Okei. Mistä bändeistä sinä pidät eniten?
Pidän Vesi-Matti Loiri, Jarkko Loirista. ja Jarkko Avola ja Tapio Rauttavaara. Rautavaarasta. Rautavarasta ja ymmärrän, mitä unohdin. Ja tiedän, mitä unohdin aina. Okei, no niin. Ja oletko sinä koskaan ollut Suomessa? En ole koskaan ollut Suomessa, mutta haluaisin käydä siellä. Mutta lentolippu on liian kallis minulle nyt. Okei. Entä oletko sinä koskaan käynyt Euroopassa? En ole koskaan. Mutta matkallan paljon Yhdysvalloissa ympäri. Okei. Tai sinä voit sanoa matkustan paljon Yhdysvalloissa. Joo. Okei. Ja missä kaupungeissa sinä olet käynyt? Olen käynyt kaikki valtiot, mutta en ole käynyt 4 valtia. Tarkoitatko sinä osavaltioita? States. Voisitko toistaa? Tarkoitatko sinä osavaltioita? Osavaltio. Onko sana tuttu? En tiedä. Hetkinen. Eli tarkoitatko sinä osavaltioita? Joo. Täsmälleen. Okei. Okei. Ja siis mikä on sinusta paras osavaltio? En tiedä, koska miten sanotaan each? Jokainen. Koska jokainen osavaltio on erilainen kaunis. Mutta luulen, että minun lempiosavaltio on Maine tai muut New England states. New England osavaltiot. Joo. Okei. Miksi nimenomaan ne ovat kauniimpia? Voisitko toistaa? Miksi nimenomaan ne?
miksi why? Name? Why exactly these? Why exactly these states? Okei. En tiedä. En tiedä täsmälleen, mutta luulen, että se on koska ne ovat niin kaunis. On vuori, mountains. Niissä on vuoria. Ja, niissä on vuoria. Ja se on hyvin rustic. Oh, okay. I'm not sure I completely know the word in English. Ei mitään. I know imprecisely what it means, but... Joo, vain... maalaismainen. Ainakin sanakirjan mukaan. Okei. Maalaismainen. Joo. Okei, ne ovat maalaismaisia. Siis tarkoitatko sinä, että sinä et pidä suurista kaupungeista? Joo, koska asun maaseudulla koko elämäni. Olen asunut. Joo, olen asunut. Miksi sinusta maaseutu on parempi kuin iso kaupunki? Ehkä koska olen vähän ujo, mutta pidän nähdämisestä luonto, nature. Katson mielelläni luontoa tai no, ei kuulosta hyvältä, jos sanoo, että pidän luonnon näkemisestä. Ja näkemisestä. Pidän luonnosta. Joo. Ja kun olen isokaupungissa, tunnen, kuten olen vähän lost. Okei, eli eksynyt. Tuntuu siltä, että mä olisin eksyksissä. Siltä, kun olisin eksyksissä. Okei, joo. Eksyksissä. Asutko isokaupungissa tai maaseudulassa? Maaseudulla. Mutta minä en asu maaseudulla. Minä olen asunut melkein koko elämäni Moskovassa, mikä on suuri kaupunki. Haluaisitko sanoa jotakin? Voisitko toistaa? Minä olen asunut melkein koko elämäni Moskovassa. Ja se on suuri kaupunki. Joo. Okei, mutta nyt minä asun Suomessa, Tampereella. Se on
Suomen kolmanneksi suurin kaupunki, mutta siis venäläisen mielestä se ei ole oikein iso. Ja minulla on yksi ystävä Tampereelta. Ja Tampereelta. Toivon, että voin käydä siellä yksi päivä. Joskus. Toivon, että voisin joskus. Joskus, sometime, one day. Okei, Yes. ymmärrän. Okei. Niin. Ihan siis, mistä muista kaupungeista sinun suomalaiset ystäväsi ovat kotoisin? Mulla on ystävät Oulusta, Rovaniemistä, Jyväskylästä ja Helsingistä. Miten sinä tutustuit heihin? Voisitko toistaa? Miten sinä tutustuit heihin? Tutustuin heihin online. En tiedä, jos voin selittää siitä suomeksi, mitä yritän. Okei. Tavattiin Facebookissa ja nyt kielivaihto websites. Sivusto. Tai nettisivusto. Ja. Okei. Ja joskus ystävieni introduce. Esitellä minua heidän ystäville. So, he esittelevät minut ystävilleen. Okei. Niin. Hyvä. Tutustutko sinä helposti ihmisiin? Voisitko toistaa? Tutustutko sinä helposti ihmisiin? En ymmärrä. Hetkinen. Tutustutko sinä helposti ihmisiin? Ymmärrän sana, mutta kun ne ovat yhdessä, en ymmärrä. Kysytkö minulla, jos if I have met people that are easy to talk with, or what? No. Is it easy for you to get acquainted with people? Joskus, kun he puhuvat, mitä tavattiin jotkut suomalaiset, jotkut ei puhu ja on niin vaikea keskustella
heidän kanssa. Okei, eli sanotko sinä, että on helppo, jos ihmiset puhuvat? Joo. Okei. Mutta tiedän, että suomalaiset ei pidä höpötellä paljon ja ymmärrän. No niin, he eivät pidä puhumisesta. Okei. No niin, on sellaista usein. Että miten voin get acquainted, jos he ei... mitä? Anteeksi. Miten voi tutustua heihin? No, miten voin tutustua heihin, jos eivät puhua kanssani? Jos he eivät puhu kanssani. No niin. Se on hyvä kysymys. Joo. Okei. No niin, mutta varmaan sellaisissa kielivaihtofoorumeissa on ihmisiä, jotka haluavat puhua. Joo. Ja kun yritän puhua, koska on vaikea minulle puhua suomea, he suosivat puhua englantia. No niin. Sekin on ongelma. Joo, mutta mulla on yksi ystävä, joka puhuu vain suomea minulle. Oli niin vaikea at the beginning. Alussa. Mutta nyt ei ongelma. No problem. Nyt se ei ole ongelma. Nyt se ei ole ongelma. Okei, no niin, hyvä. Ja muuten, oletko sinä opiskelija vai oletko sinä töissä jossakin? Opiskelen ja työskentelen. Lopun high schoolista pian ja helmikuussa aloitan koko päivä töihin. Eli sinä valmistut pian koulusta. Okei. No niin, ja missä sinä aiot olla töissä? Olen nyt kameraoperatorius ja jatkan saman työ, mutta koko päivä. Okei, kokopäiväisesti. Pidätkö sinä työstäsi? Joo, on hyvä työ, mutta haluaisin olla englannin opettaja tai kääntäjä. Any job, miten sanotaan any? Mikä tahansa. Ja mikä tahansa työ, missä voin matkalla ja käyttää minun kieleni. Käyttää kieliä. Joo. Okei, eli sinulle sopii mikä tahansa työ, jossa sinä voisit matkustaa ja käyttää kieliä. Okei. Eli haluatko sinä myöhemmin opiskella yliopistossa?
Joo. Opiskelen yliopistossa. Miten sanotaan the year after next? Vuosi... Seuraavana vuonna. Joo. Okei, seuraavana vuonna. Seuraavana vuonna. Missä yliopistossa sinä haluat opiskella? En tiedä nyt, mutta haluaisin opiskella abroad. Ulkomailla. Ulkomailla, joo. Ehkä Norjassa tai Ruotsissa. Miksi et haluaisi opiskella Suomessa? Ehkä siellä myös, mitä on yliopisto Norjassa on kirkon yliopisto ja vanhemmat haluaa, että menen kirkon yliopisto. Otherwise, haluaisin opiskella Suomessa. Aha. Mitä tarkoitat, kun sanot kirkon yliopisto? Kirkko, se on church. Yeah. It's a university owned by the church that I attend. Okei. Mä en ole varma, mikä on se virallinen nimi. Okei. Yeah. No niin. Missä kaupungissa se on? En tiedä missä kaupungissa. En tiedä paljon about tämä koulu. Aha. En tiedä siitä koulusta paljon. Okay. Joo, olen utelias. Miksi opiskelit suomea ja haluit olla suomen opettaja? No, minä halusin opiskella suomea, koska se on kaunis kieli ja myös kaunis maa. Joo, olen samaa mieltä. Joo. Noin vuosi ennen kuin minä valmistuin koulusta, minä menin Suomeen kesällä. Ja siis minä rakastuin suomen kieleen silloin. Se oli noin 12 vuotta sitten. Ja sitten yliopistossa, no siis sattumalta, pääsin opiskelemaan suomea. Niin se oli iso onni, koska meiltä ei kysytä siellä, mitä kieleä me haluamme opiskella. Niin, ja opettajuus, no, mun piti työskennellä opintojen ohessa. Ja päätin kokeilla, että pääsenkö opettajaksi. Ja minä pidin siitä ja siis jatkan sitä valmistumisen jälkeenkin. Ymmärsitkö kaiken? En ymmärrä. Etkö ymmärtänyt mitään? Joo, ymmärrän vähän. Luulen, että ymmärrän most of it. Suurimman osan.
suurimman osan. Okei. Okay. Ja nyt luulen, että olemme puhunut 30 minuuttia ja en halua keep eli keep you like keep you longer than the time I paid for. Okei, okay. Eli en halua, että sinä niin kuin työskentelisit liikaa, eli enemmän kuin mistä mä olen maksanut. Joo. Okei. Joo, okei. No, vielä yksi asia, josta mä haluaisin sanoa, että mä olen jo kirjoittanut siitä näin tästä. Eli kun sinä sanot se muistuttaa sinulla ytä. Eli tämä on U ja tämä Y. Sinä sekoitat joskus. Niin, ole varovainen, kun sinä sanot puhun esimerkiksi Suomi muistaa. In these words, it's U. Okei. Okay? Joo, on don't mix them up. En kuulu hyvin erilaista välillä U ja Y. Eli sinä et huomaa difference. Joo, kuulen, mutta U ja Y ovat they're so close to one another. Okay, well, U and Y relatively close. Well, I guess it might come from English and French. That's why you see U and read it as Y. Yeah. I'm not mistaken. Okay, just try to keep that in mind when you're speaking. Joo, yritän muistaa. Okei, hyvä. Kiitos paljon keskustelusta. Okay. Kiitos sinullekin. Hei hei! Hei hei!